vaan Jari, siis se edellinen kalu vielä näkemässä, että se jos ensimmäisen kysymyksen, niin Raahen kultakaivoksella, niin siellä on niin kuin alueen maanviljelijät ja kyläläiset on vastaan, niin minkälainen siellä on sun mielestä tilanne niiden kyläläisten näkökulmasta siinä? Jos siellä oli varsinkin, kun se oli vasta tämä kaivosinfotilaisuus, oli siellä Raahessa. Eli kyläläiset kokee, että he ei juuri hyödy siitä kaivoksesta mitään. Että siellä on joitakin työpaikkoja ja ne on sitten siinä alueella ja se on tietysti hyvä, että on työllisyyttä, mutta sitten niin kun niitä kaivoksen asioita ei hoideta kunnolla ja ne on ne jätteet siellä luonnossa ja haittaa ihmisten elinkeinoja, siellä on tosiaan tämä liimataiden matkailuyrittäjä ja hänellä on luontomatkailukohde siinä ja luontomatkailukohteen vierestä nyt on sitten valunut uraanivesi. Hän anoi korvausta siitä, tai pyysi silloin kun tätä kaivosselvitys tehtiin, ja viranomaiset sanoivat, että se vesi ei voi virrata sinne. Että korkeuskäyrät menee sillä tavalla viranomaisen kartassa, että se vesi ei voi virrata, ja nyt on niin kuin ELY-keskus sitten mitannut sitä rikastushiekkaa siellä ojassa niin kuin monta kilometriä, ja että se aivan varmasti on virrannut se vesi sinne. Tällaisia ikäviä piirteitä. Sitten siellä on kalastajat on huolissaan, siellä on verkot sotkunut aivan uuden näköisestä kellertävästä limasta ja sitä ei tiedä mitä se on. Se saattaa liittyä nyt näihin uusiin ammoniakkipäästöihin tai johonkin, mitä siellä nyt on havaittu ja jonka takia se lupa ehkä menee uusiksi. Ja tosiaan niin kun maanviljelijät oli siitä ensimmäisenä huolissaan silloin, kun se oli se jäte menossa sinne ojaan, mutta se onneksi on tällä hetkellä ohi. Se vaan on se ongelma, että sitten kun se kaivos vuotaa, että siellä on kaksi tällaista rikastushiekkavuotoa tapahtunut ja sitten erilaisia vesivuotoja. Ne on sitten maaseudun ojissa. Ja sitä pelätään edelleen, että jos sinne kaivokset tulee joku kriisi, niin ne haluaa edelleen käyttää sitä tuoreimman ojaa, josta aikaisemmin haluttiin juoksuttaa. Semmoinen pelko on Et se ymmärretään, että se työllistää, mutta sitten se, että toivomus on, että asiat hoidettaisiin laillisesti ja asianmukaisesti niin, että nämä ei niin kuin kauhean isoja asioita välttämättä ole, mutta se että joskus ne voi olla, että se on kymmeniä tuhansia tai satoja sellainen investointi kaivokselle, jonka tuotto-oletukset on satoja miljoonia. Sitten kysymys on, että mikä on kohtuullista. Kohtuullista sitten, niin kuin, että, ja miten hyvin pitää parasta mahdollista tekniikkaa käyttää, että, kun näitä vesiä puhdistetaan. Että kansainvälinen kaivosteollisuus, niin esimerkiksi tämän sulfaattipoistoon, joka on yleinen ongelma, niin siellä on ollut teknologia pitkän aikaa, ja kemian teollisuuden tällaisten normien mukaan, niin se on normaali asia, että suolat ja sulfaatit poistetaan. Et se on sitten kysymys esimerkiksi Talvivaarasta, jossa on iso rikastama, että onko se niin kuin sen rikastaman jälkeen oikeasti kemian tehdas vai kaivos edelleen. Entä sitten Kittilän kultakaivoksen päästöt ja tämä Enopaukka ja Vaara? Joo. Varsinkin Enopaukka ja Vaara samankokoinen kuin tämä Juomasuun ja Sivakkaarin malmi, että Sivakkaarussa on samat pitoiset kuin Enopaukka ja Vaara. Se Enopaukka ja Vaara, niin sehän on vanha kaivos, joka suljettiin ja jätettiin sinne luontoon, että siellä on tosiaan, että Mika on löytänyt tämmöisen säteilyturvakeskuksen raportin, jossa kerrotaan näistä ympäristöongelmista, mitä on tullut. Ja siellä nyt näkyy, että tosiaan luonnossa, kaloissa ja kasveissa näkyy näitä pitoisuuksia. Se on ilmeisesti niin kuin ainoa merkittävä paikka, missä Suomessa on niin kuin oikeasti melkein kaupallisesti uraania louhittu. Ja täällä teillä nyt on sitten tosiaan hyvin samantyyppinen valmio sen suhteen, että se on että se on hyvin haastavaa, että miten tällaista niin kuin ylipäänsä pystyttäisiin
hoitamaan sillä tavalla siististi, että ongelmia ei tulisi, jos joku oikeasti tätä haluaa tehdä. Ja Kittilän kultakaivos, niin sieltä mä en ole näitä uranimittauksia nähnyt. Että niitä voi yllättäen olla se on jännittävä se uraanin, että milloin sitä katsotaan, niin täällä kaivosteollisuudella on ollut sellainen kriteeri, että jos on alle 10 ppm niin kuin miljoonasosaa siitä massasta niin kivessä, niin sitten arvaa, että siellä ei ole uraania. Mutta nämä on tällaisia kemiallisia prosesseja, joilla niitä uutetaan sieltä kivestä. Ja niin kuin sen kiven pitoisuuden perusteella, niin se ennustaja, joka niin kuin arvaa, että siinä nyt ei varmasti ole, niin se on aika ihme tyyppi niin kuin kokeilematta sitä, että luonnontieteessä ne asiat pitäisi tutkia ja nämä prosessit pitäisi kokeilla ja testata ja monessa kaivoksessa niitä ei ole sillä tavalla tehty ja siitä tulee ongelmia. Kittilässä, niin siellä on raskasmetalleja niin kuin joessa, siellä on antimonia ja sitä on minun mielestäni merkittäviä määriä, mutta siihen ei ole siellä kiinnitetty huomiota ja siellä on monta raskasmetallia mittaamatta. Esimerkiksi Talvivaaran valvoja sanoo, kun Talvivaarassa ei ole antimonia, että antimoni on supermyrkky tai Talvivaaran entinen tämmöinen professoritason kaivun ELY-keskuksen professoritason asiantuntija, että niissä on ero sitten tässä valvonnassa ja siinä kiinnitetään huomioon. Onko kyseellinen seuraava? Täällä Kuusamossa puhutaan, Juomasuolla puhutaan siitä, että tarkoitus on rakentaa kultakaivos. Ja on kuullut jopa niin Kuusamon näitä virkamiehiltä lausunut, että ei se uraani, niin se on vaan haitta sinne, että ei sitä tarvitse välittää syyä. Miten sä näet, onko se uraani näissä kivissä, mitä täällä on, siitä ei aiheudu mitään riskiä tälle kaivosoikeudelle, joka voidaan suoraan ulottaa ja pistää se jotenkin omaan kassaan. Että se ei jotenkin virkkaa sitä itsestään sitä kiveä, mutta se kultaiksi, se on jo toisen kasaan ja siitä ei mitään tule haittaa. Olet itse tässä maalaisjärjellä tai kaupunkilaisjärjellä tai muuten hyvin päätellyt, että ei se ole mahdollista. Mä en myöskään usko tällaiseen, että ja siellä on ne kairaus ytimet, niin siellä on kaavio, että missä se uraani on ja missä on kulta. Ja ne on samassa paikassa, siellä on yhdessä, tai sitten se on se päällekkäin ja vieressäkään, ja että jos sitä kaivetaan sieltä, niin ei sitä voi välttää, ettei sitä kaivetta sieltä ylös, ja sen jälkeen se, että kun sitä käsitellään samassa maunissa ja jauhitaan ja hienonnetaan ja liuotetaan ja muuta, niin se on se, että missä kohtaa se tilanne eroaisi siitä, että oikeasti kaivetaan uraania, niin en mä näe, että se niin voisi siinä kovinkaan paljon oikeasti erota. Siellä niin sitten tulee sellainen tilanne, että väistämättä on uranjätteitä ja sitten on myös sellaisia jätteitä, joihin on rikastettu näitä tytäraineita. Ja ne tytäraineet, niin kun, jos katsotte Säteilyturvakeskuksen raporttia porakaivoista, niin nämä radium, polonium ja lyijy, niin ne on oikeasti näillä säteilymittareilla, niin on yhtä suuria ongelmia kuin se uraani. Mutta kun puhutaan kaivoksista, niin ne häviää olemassa. Että siinä on pieni ristiriita, että siinä on tehty tällainen kaupallinen harkinta, että se on yksinkertaisempaa, kun katsotaan vain yhtä asiaa, mutta ne vaihtelee toisistaan riippumatta. Ja nyt on sellainen tilanne, että aluehallintovirasto on myöntämässä tämän asian, että todennäköisesti, jos tämä teidän kaivos menee luvitukseen, niin siellä katsotaan sitten toivon mukaan tarkemmin. Tarkemmin ja sitten myös tämän asian näitä muita. Mitä tämä uraani, kun nyt on se suuri riski?
onko se se myrkyllisyys vesiluoksessa, vai onko se niin, niin pöly, mikä leviää ympäristöön? Louhintavaiheessa esimerkiksi. No, nämä ovat molemmat tärkeitä asioita, että se riippuu sitten siitä, että miten hyvin niitä pystytään kontrolloimaan. Ja sehän on, että se pöly laskeutuu myös maahan ja veteen. Sitten niin kuin esimerkiksi Talvivaaran päästöistä, niin todennäköisesti merkittävä osa siellä mitataan, että montako milligrammaa tulee 4 metriä, ja niitä 4 metriä on paljon, niin se ilmalaskeuma niin kun ikävissä olosuhteissa, niin se on myös merkittävä asia. Että se sitten riippuu siitä kiven laadusta, että miten se leijailee. Talvivaarassa, niin siellä se mustaliuski on sellaista, että se leijailee pitkälle. Ja sitten siellä saattaa myös leijailla askestia, että ainakin sitä siinä Malmissa on. Se on sitten, että miten hyvin täällä selvitetään sitten se, että miten, minkälaiset mineraalit on ja mitkä niiden ominaisuudet on ilmassa ja vedessä ja maaperässä. Nämä asiat pitää tehdä hyvin, tai huonosti ei kannata tehdä, ei kannata kaivoksellekaan, että siitä seuraa ongelmia. Talvivaaran sijoittajat oli tässä vuosi sitten, kun oli yhtiökokous, niin siellä oli tosi vihaisia. Että miksi ei ole vesiasioita hoidettu, että jos se niin kuin maksaa joku 10 miljoonaa, niin kuin heiltä on tehnyt 100 miljoonia rahaa, niin ei sitä ymmärrä niin kuin oikea sijoittajakaan, että miten sellaista voi niin tehdä. No miten sitten taas toinen kysymys, niin Laivatangassa on tullut myös kuntapäätös. Niin. Nyt mä en muista, miten menee kolta, että kunti on suurempi, tämä on varmaan pieni. Mutta yhtä kaikki, niin Laivakankalla minun mielestäni mukaan on lupa laskea tämän putken kautta mereen 1 000 000 kuutiota jätevettä, joka sisältää niin arseenia plus näitä muita. En tiedä niitä arseenipitoisuuksia, mutta se 1 000 000 kuutiota tarkoittaa käytännössä sitä, että jos se pistetään niin kuin paremmaksi mitaksi, niin 100 000 lokaa autollista paskavettä, minkä ne vuodessa saa laskea siihen merialueelle. Tämä Laivakankaan prosessi, onko sinulla käsitystä, miten se eroaisi siitä prosessista, mikä mahdollisesti tulisi tänne Juomasuolle ja nämä käytettävät vesimäärät? Koska täällä puhutaan siitä, että se olisi täysin suljettu vesikierto, sieltä ei vettä tule muutama litra vuodessa mahdollisesti ulos sadeaikoina. Kuitenkin tämä toinen joutuu laskeen 100 000 jäteautollista mereen, niin miten sä näet, paljonko tämä tulee käyttämään vettä ja miten tämä veden puhdistus ja puhdistuslaitokset, niin vähentääkö se sitä, päästäänkö totaalisesti suljettu vedenkiä? Se on, että varmaan se teoriassa on mahdollista ja jos ei oikeasti investoida, teknologiaa on olemassa, mutta se on valitettavasti niin, että nämä kaivosyhtiöt pyrkii viimeiseen asti välttämään. Raahen Laivakankaan kaivoskin, se on pitkään julistanut, että ne on vihreä kaivos ja tosiaan, että vedet on todella puhtaita ja hyviä. Mutta se arseeni on yksi merkittävimpiä ongelmia. Ja siinä säästettiin sellainen asia, että sieltä ei laitettu sitä arseeni pois. Se nyt niin kuin ehkä sitten tulee lisää ongelmaa. Ne määrät on, että tämä on pienempi suunnitelma ilmeisesti. Louhintamäärä Laivakankaalla on 2 000 000 tonnia ja täällä on ehkä joissain 500 000. Se voi mennä siinä suhteessa. Mutta niin kuin, että näissä pienissä kaivoksissa sitä vettä käytetään suhteessa enemmän. Et jos Laivakankaan on 1 000 000 kuutiota päästökiintiö, niin Talvivaarassa, joka on 10 kertaa isompi, niin siellä on 1,3, joka nyt sitten on, että se välillä palkkuu ja repee. Mutta niin kuin, että periaatteessa niin kuin, ne vedet pitäisi pystyä hoitamaan kyllä paljon paremmin, mitä nykyään hoidetaan. Mutta sehän vaatii valtavan puhdistuskapasiteetti, jos me puhutaan sillä, että 1 000 000 kuutiota tai sitten 400 000 kuutiota.
niin me puhutaan kuitenkin erittäin suurista vesimääristä, joka tarkoittaa sitä, että jos semmoinen puhdistelma rakennetaan, niin se pitää olla todella suuri. Ne on, että ne investointikustannukset, ne on miljoonissa vähintään. Ja sitten niin sillä on joka kuutiolan hinta. Ja se liittyy siitä tekniikasta, että Talvivaaran se käänteisosmoosi, se on 70 senttiä kuutio. Ja sitten on niin kuin näyttäisi olevan, että on parempaa teknologiaa, joka on halvempaa, mutta mitä ongelmia niissä sitten on, niin tai miksi niitä ei käytetä, niin se on niin kuin yksi kysymys. Nyt mennään eteenpäin siellä. Ja pitää muistaa, että koko ajan tulee 100 lisää vettä. Täällä oli kysymys sitten takaa ja siellä. Puheenjohtaja, tässä tulee nyt ihan selville esille tämä, että sehän on hyvin vaarallista toimintaa. Sitten minun mielestäni tästä olisi kysymys, että millä tavalla ne pystyneet keskeyttämään tämän toiminnan. Tässä on seuraava setti toimenpide sitten, että kunnalla on veto-oikeus, niin kuinka, millä me konstin pystyttäisiin kuntalaiset sitten kunnalle viestittämään ja antaa voimaa sitä, että tämä toiminta pitää keskeyttää niin pitkäksi aikaa, että se huomataan, että se on ympäristölle suotuisaa toimintaa. Tämä on ehkä sitten tämän kunnan sisäpoliittinen asia. Ei siinä poliittista puhuta, mutta se lähinnä, että kuntalaisten yhteydessä voimalla, että koska se on niin toimijoista tälle paikkakunnalle. No. Tällaisia liikkeitähän on eri paikassa. No, tietenkin, jos lyhyesti vastaan, jos mikä haluaa saavunkin vastata sitten, mutta tai joku muu paikalla on. Kaivosyhtiö pyrkii yksilöltä, kun se puhuu vain kullasta, välttämään sen, että tulisi kunnan veto-oikeus. Mutta löytyy heidän oma finanssiraportti viime toukokuuta Eskon tallessa, missä he sanoivat, että Talvivaara on malliesimerkki, miten asiat pitää hoitaa, että avataan ehkä toisella mineraalia ja sitten jälkikäteen laittaa uraania tuottamaan. Ja sitten jälkikäteen silloin tulisi vasta kunnan veto-oikeus. Niin kävi Sotkamossa. Jälkikäteen haettiin uraania. Niin käytännössä silloin kuntalaisten ja kunnan, tai jopa tarvittaisiin juridisesti puolustaa, kun täällä löytyy todistusaineistosta, että joku suunnittelee tätä, niin että tulee kunnan veto-oikeus jo alkuvaiheessa, koska yhtiö on osoittanut sen tavoitteekseen. Ja myös se varailee koko ajan näitä uusia varausalueita, missä on kovat uraanimalmiot. Esimerkiksi Juolangan kanjon, niin hän myös toimii sillä tavalla, että ne varailee uraanimalmioita täällä samaan aikaan. Ja toinen, ja muutenkin pitää juristien kanssa, juristitiiminä, niin kaikki mahdolliset juridiset kysymykset myös, että mitä kautta tämä luvitusprosessi niin käydä läpi, koska tämä uraanimalmio todistettavasti on ollut kaikkien keskeisten toimijoiden tiedossa silloin, kun tätä alkuperäisesti kaivospiiriä on luvitettu ja myös silloin, kun se on siirretty tälle australialaiselle yhtiölle. Mutta sitä ei kerrottu paikallisille täällä, eikä kuntalaisille, eikä mediassa. Eli me pystytään näyttämään myös toteen, että tämä prosessi ei ollut oikeudenmukainen. Lain kirjaimellinen. Niin. Eli myöskään vanha kaivoslain 2006 uraanin asetuksenkaan mukaisesti ministeriön oman uraanin asetuksen mukaisesti. Eli nämä juridiset kaikki kysymykset pitää kääntää. Mutta myös poliittisesti vanhalla kaivoslailla kansanliike ja tämmöinen poliittinen järjestää niin kuin organisoituminen, että kaikilla mahdollisilla tavalla vaikutetaan siihen, että kaivosyhtiön vetäytyisi lopettaisi hankkeen, mutta myös poliittisesti ja juridisesti estetään sitä hanketta. Ja tämmöinen kokonaisvaltainen asia, mutta saapunkin, ole hyvä, jos sinut kommentoi. Joo, puheenjohtaja, muutama sana ehkä tässä on syytä sanoa, kun lukee, että puhtaan Kitkan ja Oulangan puolesta. Minun 50 vuotta tässä Kitkan rannalla asunut, vaikka se on alakitkaa, niin sinnehän päin ei tule Rukalta ne paskaveet, eikä täältä mene nämä, kun se on alakitkaa, niin se on siinä mielessä, kun se välistähän se jokin tuntuu, niin ne ei vee sinne päin, että siinä mielessä. Mutta tällä viikolla olen tavannut Kuusamon näiden Kuusamon matkailuyhdistyksen palakkaaman juristiryhmän tuolla Helsingissä, ja he ovat antaneet infoa ja halusivat minulta tietysti infoa tähän asiaan, on keskusteltu ja siinä, koska ne on varmaan tietoisia siitä, että tämä on hyvin kriittinen tämän kaivoksen suhteen ollut, koska minä haluan
elää ja olla rinnakkain sen lohen kanssa, joka tuossa liikkuu. Jos se lähtee pois meiltä, niin meiltä lähtee paljon muutakin elämän iloa ja hyvinvointia tästä pitäjästä, jos lohi tuosta lähtee, vaikka kuinka tuo Seppo on niitä ja keiniä perimää tänne on ihti ja jatkuu tuolla se homma. Ja ne matkailijat. Niin kyllä se varmankin tulee eteen. Minulla on muutamia kyllä olemassa semmoisia jarrupolokimia, kun puhutaan niitä vanhasta laista. Niin totta kai on olemassa. Olen ollut käymässä myöskin tuolla ympäristöministeriössä. Ja tuonut esille, että eikö tähän pie kansainvälinen hyvä ottaa mukaan tähän hommaan. Koska eikä pelkästään putkia, mikä meillä. Paanajärvi on tuossa vieressä on. Sinnehän se huitaa ensimmäisenä myöskin. Tässä suhteessa olen kyllä Venäjän suurlähetystössäkin tällä viikolla jo keskustellut kyseistä asiasta. Koska mulla on muutenkin siellä hommia siellä suurlähetystössä. Käyn tuo muun muassa venäläisille, jotka ovat meillä täällä töissä, niin Pohjois-Suomen passeja ja käy ollut muilla oikeutta, niin ne on niitä kohta 400 tuolta. Ja autan niitä kaupan myyjiä ja minä käyn siellä. Niin näitä jarrupolokmia. Silloin kun kävimme ympäristöministeriössä, niin selvästi kävi ilmi, että he hyväksyvät sen näkökulman ylitarkastajatasolla. Sattui olemaan niin, että kokaan piti ottaa meidät vastaan, mutta se silloin oli justiin hulahtanut se Talvivaara ja kokaan piti mennä ministerin kanssa sinne, että ylitarkastajan kanssa me seurusteltiin. Mutta siellä oli selkeä näkemys tätä, että tässä on kansainvälisen hyvän ainekset olemassa. No. Sitten otin selvää. Meillä se on hyvin tuntena ihminen. Jaana Hulukallio on muun muassa tämän rajavesikomission puheenjohtaja Suomessa. Ja sitten siellä on venäläiset vastaavat henkilöt. Eli se menee sinne ja ministeriöön. Tämä palaa ministeriöön sitten, jos tämä, mikä se tämä meidän virasto täällä on, ELY-keskus, niin jos se kansainvälisesti hyväksi muuttuu, niin sehän palaa ministeriöön ja sitten se lähtee sitä selvittämään. Okei, ministeriössä sanottiin, että on sitä mennyt Moskovaan tästä paperi, että kysytty, että ottaako ne tähän kantaa siellä Moskovassa. Niin, ja minä sanon ministeriössä, että se on ihan yhtä tyhjän kanssa panna Moskovaan joku kysely tuommoista, joka on Karjalan kaukimainen nurkka, niin se menee roskalajiin semmoiset. Mutta Karjalan johdon kautta, kun se lähtee ja se lähtee viemään sitä Moskovaan, niin siinä on jo eri painoarvo, eli se on käsissä se paperi, ja siellä haetaan ne asiat. Niin kyllä tässä on noita jarrupolokimista, niin hirvittäähän tämä tilanne, että kun tulee jatkuvasti tuonne kaupunkiinkin näitä pyyntöjä näistä lausunnoista, niin kun, vaikka ne onkin uuden lain mukaisia, niin tämä kitkahan on reikää täynnä siellä ja täällä. Tätäkö me halutaan tänne Kuusan? Jos tähän pannaan reikä ja kaivetaan siitä, niin eihän se siihen lopu, vaan ne löytää keinot, että niitä reikiä tulee joka paikka täyteen ja sitten on kyllä jo muuallakin sitä, tuolla yläjohdullakin niitä saasteita. Mutta tässä yhteydessä haluan ottaa kyllä esille semmoisen asian, joka lukee, että puhtaan kitkan puolesta. Näin akuutimpana tilanteena tänä päivänä, en mä halua sen nyt sanoa. Akuutimpana tilanteena Rukan jätevesikysymyksen, vaikka se saikin justiin luvan. Vaikka se justiin sai luvan. Ja minä toivon, ettei tule valitusta. Jos tulee valitus tästä Rukan jäteveen puistamosta, joka nyt on saanut luvan, se kestää ainakin 2 vuotta menneen siinä. Ja taas voidaan valittaa lisää. Ja tähän seuraavaan valituskierteeseen tulee myöskin nämä Rukan suunnitelmat, mitä siellä on investointisuunnitelmien Rukalla. Se kertaantuu valituksina kaikkeen Rukaan ja jos valitus tulee tästä hommasta ja lähtee tämä kierre menemään eteen, se on lumipallo ja meistä tulee Rukan matkalle ja tästä alueesta sama kuin Suomu, miten sille kävi aika. Nyt meillä on hyviä investointeja Rukalla, sillä on hyvä imago. Meidän pitää huoli siitä, että siinä ei tule valituksia tästä, mikä on lupa annettu. Mutta se ympäristöministeriössä, kun me kävimme silloin, oli Rukakeskuksen
pääsee pääsi, mutta se on itse pani sen lausunnon sinne menemään. Me ensin Rukalla piettiin palaveri, jossa oli Rukakeskuksen johtaja, Evon henkilöt, minä myöskin olin siinä. Ja kaikki oli sitä mieltä, että yritetään Rukalle saada sisäinen kierto tähän veteen, että se ei mene kitkaa ollenkaan. Ja se on suurin piirtein puolet Rukan rinteisiin panemasta tuosta lumesta. Sori, minä otan tämän esille, kun minä nyt pääsin kuulemaan. Minä lopetan kohtaan. Niin siitä Rukan, mikä tarvitaan lumetusta sinne Rukalle, niin se on suurin piirtein puolet tulee siitä jäteveistä. Ja nyt kun sillä on hyvät, tiukemmat säännöt vielä tällä uudella jätevesipuhdistamolla, niin nyt Evon pitäisi tehdä semmoinen, sitoutua siihen, että ruvetaan tuota niin tutkimuksen ja anomuksen kautta se toissijainen myöskin lupa saamaan sinne rinne lumetukseen, jolloin kitkaan ei tulisi muuta kuin korkeintaan hätätapauksissa. Siellähän oli, että tästäkin lumetukseen liittyviä asioita oli kyllä siinä luvassa, jota minä olen vähemmän lukenut, mutta olen siitä tietoinen siinä. Eli nyt, jos Evo tekisi ja sitoutuisi muutaman päivän aikana, ei tässä on viikkojakaan aikaa, 18 päivänä on se valitusaika mennyt. Niin nyt pitäisi tulla lupaus sieltä, että ruvetaan edistämään ja menemään sen suljetun jutun niin kuin anomus tehdään. Jos sitä ei tehdä, niin silloinhan se valitus, kun mulle on sanottu, että se valitetaan, jos ei voi kertaa, kun se on aikanaan luvannut jo tämän tehdä. Ja ollut tätä mieltä. Rukakeskus on tätä mieltä. Niin tämä on, kuulkaa, se paljon vielä isompi juttu tässä niin kuin lähihetkenä, mihin suuntaan tämä Kuusamon matkailu lähtee menee. Jos valitus lähtee, tulee. No eikö tämä ympäristö luppaa, koska koalitsuunnissa kirjoittaa, että kansassa se luppaa, mikä on tullut Evolle nyt sieltä. Joo, mutta siinä on se laskusuunta on tänne kitkaan kuitenkin. Niin on, mutta että kansa tietää, että mikä on tämä uusi lupa. Täälläkin huoneessa on tietoisia siitä asioista. Sillä tavalla, se on ainakin tuolla netissä linkitettynä, on ehkä voinut ottaa tänne kopioitakin. On itsekin vaan se silmällä pitkä, aika pitkä silmällä tätä vuotta. En ole kerran vielä tarkasti lukemaan, mutta se on, ne jotka on Facebookissa, niin se on tuolla ainakin Kitkaviisat Facebook-ryhmässä, mutta pitää yrittää saada sinne Kitkaviisatteen nettisivuillekin ensi viikolla se linkitetty. Mutta pitää minä sillä tavalla. Nyt sanon ihan pari vauhdista varsista. Minä toivon vetoan Evoon, eli energia- ja vesiosuuskuntaan, että he julkisesti sitoutuisivat tähän suljetun vesikierron systeemiin, jotta voitaisiin mahdollisesti estää, ettei tule valitusta ja päästä rakentamasta uutta veenpuhdistamoa. Jos se lähtee kierteeseen, niin saattaa olla vielä 10 vuoden päästä, että ei muuten samat paskat menneet tuolla. Ja huonosti puhdistettu vesi. Ja vasta niitä itkuja tulee tällä kitkaranalla. Tämä on niin kuin se minun näkemys, että yritetään estää vain, että tuota, niin ei sotketa näitä rantoja täällä. Oliko tähän? Ja tuun tekemään niitä ihan toisessa omassa lopemaan jarrua kyllä, että saattaisiin jatkoa. Mutta kiitoksia, että pyritään pysymään kuitenkin päätännössä sitä kaivosasiasta. Mutta korostan kaikkien perehtyvän myös tähän Evon lupaan. Olen täysin samaa mieltä puhtaan kitkan puolesta ja olennon puolesta. Ja se liittyy olennaisesti se, että Rukan jätevesin kysymys saa ratkaistua. Ja saa ratkaista sillä tavalla, että se ei saa sitä vesiä minkään suuntaan. Ja Evon pitää osoittaa todella ne teknologiset ratkaisut, millä se todella pyrkii puhdistamaan jäteveden. Tällä hetkellä ainakin mulla on epäselvä, että on todella ne teknologiset ratkaisut. Pitäisi mun mielestä Evon esittää hyvin nopeasti, että mikä niiden todella on se teknologinen ratkaisu. Tällä hetkellä se ei ole selvä, ainakaan minulle. Mutta tässä oli teillä takana Jyrki ja tuolla ja tuossa. Joo, kiitos puheenjohtaja. Sallitaanko puhua tästä Evoa tai tästä Evoa? No, lyhyesti sanon siitä ja sitten mieleen, miten sitä pystytään kaivosasiassa. Mutta nämä on kyllä molemmat eli liittyy jätevesiin paljon, mutta kaivosasialla on myös tietenkin ympäristövaikutuksia ja
ongelmallisempia jätevesiä ja raskasmetalleita, mitä tämä kaivostoiminta on nyt tärkein. Se on niin monta kertaa, niin tämä kaivostoiminta pitää nämä jätevesiä. Niin on. Mä uskon, että kuntana ja Evokin tajua osaa ratkaista sen, että sanon ihan lyhyesti, että pysytään kaivosasiassa ja se on kuitenkin myös se Rukan vierestä sinne Kovervaaraan laajempi kysymys ja myös Kittilärven toisella puolella ja Sallan puolella. Se on koko Kuusamon asia, että pysytään tässä kaivosasiassa ja mä uskon, että Saapukin tekee kaikki sen, monet muut poliitikot tekee kaikki sen, että tämä Kitkän jätevesikysymys ratkaistaan. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kiitos Pallille myös, puhut paljon asiaa, niin kuin varmaan tavallisesti puhutin. Mä sanoisin kuitenkin lyhyenä kommenttina, että vielä paljon parempi ratkaisu olisi ollut se siirtoviemäri. Mä en niin kuin näe vieläkään niin kuin sille mitään järjellistä estettä. Olisi taloudellisesti järkevämpää Evolle, kaikin puolin järkevämpää rakentaa siirtoviemäriä, johtaa ne yhteen keskuspuistamoon ne jätevedet. Ja sitä mä ihmettelen, että kun alun perin Evo haki sitä lupaa, saa laskea Iijoen vesistöalueelle, niin silloin puhuttiin vain ja ainoastaan yhdestä keskuspuhdistamista, ja se oli se ainut järkevä vaihtoehto myös Evon mielestä. Sitten kun sitä uutta purkupaikkaa saatu, niin se samana yönä sitten unohdettiin, ja nähtiin ainoana järkevänä, että on kaksi puhdistamoa, ja jatketaan Kitkaan tätä jätevesien laskua. Mä oon vähän surullinen kyllä sen Kesälahden puolesta, koska sinnehän tulee nyt hapettimet, ja Kesälahden rannalla olisi nimellä, että mä itse Mustosen varresta kotoisin, niin tiedän hyvin, että Kesäjoki oli hyvä tammukkapuro silloin aikoinaan nuorena ja nyt se on jätevesiviemäri. Se lukee paperissa, että se on jätevesiviemäri Kesäjoki. Ja Kesälahti on semmoinen, että sille ei pysty nuottamaan, ei sillä pysty verkkoja pitämään. Nyt pitäisi pyytyä siihen, että muutama tonni vuodessa maksetaan vuodessa korvasta siitä, että siinä kesälaissa pystyy kalastamaan ja sinne tulee hapeti. Ei se korvaa sitä mun mielestä. Tässä tyydytään tämmöiseen ratkaisuun, joka tarkoittaa sitä, että kun Rukalle tulee se jätevesien puhdistaminen, se tulee ja pysyy sitten siellä ikuiset ajat. Se on niin kuin sitten myöhäistä enää itkeä. Meille sanotaan jo, mä olin edellisen kauden valtuustossa, niin kaupunginjohtaja jo silloin vähän niin kuin herkes vastaan, että eihän tässä saa tämmöistä niin kuin kääntyilevää politiikkaa olla. Kun joskus valtuusto on ollut sitä mieltä, että ne vedet saa johtaa tuonne Kitkaan, niin uusi valtuusto ei saa ottaa uutta kantaa, mutta mä oon kyllä toista mieltä. Mun mielestä tämä uudenkin valtuuston kanta voitaisiin katsoa tässä, mutta ei se asialista ole vähän olla. En tiedä. Olin minäkin sitä mieltä, mutta kun se nyt on tullut aika. Joo, mutta toisaalta minä annoisin näillä kymmeniä vuosia ja satoja vuosia eteenpäin. Antamalla tämä lupa, niin mä en usko siihen suljettuun vesijärjestelmään ollenkaan. Ikävä kyllä mä olen vähän skeptinen myös sen suhteen, että myös imakosyistä niin ei tulla koskaan johtamaan jätevesiä sinne lumetukseen. Turisti ei halua sitä, että asetaanpa nyt turisti. Kuka turisti haluaa, että jätevedet pannaan sitten rinnan mielestä? Omat kurssut laskettelee siellä, niin herra jästys, ei se mene läpi. Sitä ei niin kuin lupakeskuksessa aivan heti ei ole vastaan niin jätevettä. Tässä on se suuri vastus, mä uskon siihen. Tämä sallita. Joo, kiitoksia. Tietenkin kustannustehokkaasti varmaan joutan toran kunnostamaan, niin olisi ollut järkevää. Ei voi selvittää, että Mäntyselän selkävaltioon ja sitten kotiin mulakkaan, mutta en tiedä menikö sitten enää mitenkään poliittisesti läpi typen poisto. Mutta mä henkilökohtaisesti nyt haluaisin, että jatkettaisiin tästä kaivosasiasta. Ja kiitoksia Jyrki. Täällä oli seuraava oleva. Eikö saanut kaivosasiasta? No sanon kaivosasiasta ihan lyhyesti sitten menemme. Elikkä on kauhean tyytyväinen siinä mielessä Kuusamon puolesta, että onneksi on tämä Raahen tapaus. Tämä on ollut tätä ennen tämä Talvivaara, koska meiltäkin kaupungin valtuutettuja ja lautakunnan jäseniä on kuskattu tuolla kultakaivoksilla ja on näytetty enemmän piirroksia ja on kerrottu siitä, mitä kaikkea hyvää seuraa. Me käytiin Kittilässä, viime syksynä käytiin Sastamalassa ja Mika kyllä järjesti ihan erittäin hyvät retkit ja ihan tämmöiset niin kuin sanotaan, että objektiiviset, mutta sielläkin mulla vaan muistuu mieleen, että syksyllä Talvivaaran ympäristövastaava kertoo semmoisia asioita, jotka minäkään en vähän kemiaa lukeneena, niin en voi kyllä niellä semmoisia asioita. Ja kyllä niin kuin nyt kun ajattelee Pahansjärjellä, että 1,5 miljoonaa muovikalvoa, niin se pitää kestää sillä pohjassa satoja vuosia, että siinä pääsee kurattamaan syötä.
sitten se semmoinen epätietoisuus, että kun viime vuonna satoi yllättäen niin paljon, Suomessa sataa enemmän kuin haihtui, niin miten voi insinöörit olla niin tyhmiä, että tuota, ei tajua, että vettä sattaa Suomessa niin paljon, että tämä johtaa jonnekin tuota, niin, altaasta pois, että tuota, sehän sanoo maalaisjärkikin, ei semmoista suljettua systeemiä tule olemaan. Terve, kiitoksia. Tuntuu siltä, että tätä juomasuun kaivosta ei tulisi, että se olisi ensimmäinen tärkeä asia, että ei tulisi. Mä kysyisinkin asiantuntijalta, että miten nämä sitten nämä kaivosyhtiön nämä lietekasat sitten, onko siinä mitään turvallisuussääntöjä olemassa, että ne pystyisi edistämään niin, että tätä ainetta ei pääse sitten vesistöön, koska pahimmassa tapauksessa, kun juomasuun tulee, niin meikäläinenkin sitä liikkua joutuu saunavetenä käyttämään, koska mulla on mökki siinä aika lähellä, ihan rikastamon vaihtoehdon vieressä. Eikö siinä ole mitään lakia sanoa, että nämä pitää eristää ja laittaa sille, että näitä lippuja esimerkiksi järveen tulee. Että jos se, esimerkiksi tämä Salmijärven rikastamovaihtoehto tulee käytäntöön, niin silloinhan siinä on mahdollista nämä veet pilaantuu kemiaan. Se laki sanoo, että vesi ei saa pilata. Ja mutta EU:ssa tai niin kuin Suomessa on tämmöinen vesipuitedirektiivi. Ja sitten on kaivannaisjäte direktiivi, joka pitäisi Suomessa myös olla voimassa, josta sitten Suomi on saanut pyyhkeitä tämän talvivaaran kanssa. Että se ajatus on, että tämä vesipuiden direktiivi on sellainen, että siellä on hyvin tiukat normit, ja jos niitä noudatetaan, niin on jo aika hyvin. Mutta sitten siellä kaikkia pitoisuusrajoja ja määritettyjä nyt pitäisi rehellisesti määrittää, mutta niin kuin, että lainsäädäntö on hyvä, mutta se on, että jos sitä pyrittäisiin noudattamaan niin kuin oikein, niin se voi olla, että se tulisi aika kalliiksi, ja sitten siellä on niin kuin Raahessa, niin silloin kun tämän haluaa, jos ympäristölakia noudatetaan, niin kaivosta ei tule. Noin sanottiin raahelaisille, että hoidetaanpa sitä asiaa nyt vähän tälleen epämääräisesti, niin sitten tulee tietysti ottaa ketään. Mutta se periaate on hyvä ja se on erittäin haastava, että jos niin kuin halutaan niin kuin oikeasti estää. Ja ne ratkaisut, jos tosiaan puhutaan jostain kaivoksen sivukivikasasta tai jostain rikastushiekasta ja niiden määristä ja tosiaan näistä muoveista, niin se muovijuttu, niin ei sellaista muovia ole, joka kestää ikuisesti. Ja niin kuin 1,5 millimuovia tai 2 millimuovia, niillä on käyttöikä niillä muoveilla. Siellä sanotaan, että korkeintaan 200-300 vuotta hyvissä olosuhteissa ja oikein hyvin tehtynä. Ja entä sitten, että se metalli ei haidu, eikä se häviä mihinkään, että ne on ikuisia ne jätteet. Siinä ne oikeat ratkaisut, että miten hoidetaan kaikki kaivannaisjätteet, mä en tiedä, että jos halutaan oikeasti lakia noudattaa ja tehdä se oikein. Että Suomessa ei ole sellaista kaivosta vielä, joka niin tekisi, että se olisi niin kuin pysyvästi kestävää. Ja siellä on sellaisia ratkaisuja, että niitä haudatetaan louhoksiin tai kaivostunneleihin ja muuhun. Ja on sellainen tekniikka, että kiinteytetään, että en tiedä, pitäisikö betoniin palaa, ja sekään ei ole ollut. Jos sillä lyhyesti kommentoi, niin tosiaan meillä suurin osa valitettavasti Suomen kaivoshankkeista on menossa sen vanhan kaivoslain mukaan, koska ne on aloitettu ennen. Tai näin ainakin ministeriöt vielä tulkitsee, että ne menee vanhan kaivoslain mukaan, koska ne on aloitettu ennen kuin uusi kaivoslaki tuli voimaan. Mutta poliittisesti, jos määritetään, että kaikki kaivoshankkeet meneekin uuden mukaan, niin se on mahdollista. Suomen valtio vain informoi kaikille kansainvälisille yhtiöille, että mennäänkin uuden kaivoslain mukaan. Ja periaatteessa Talvivaaran ongelma, Raahen kaivoksen ongelmat oli niin merkittäviä, että meillä pitäisi olla edes se poliittinen tahto, että määritellä, että kaikki uudet kaivoshankkeet menee uuden mukaan. Tai kaikki kaivoshankkeet menee uuden mukaan. Ja sitten pitäisi kyllä tämä kaivoslaki kyllä tähän ympäristö ja näitä turvallisuustarkennuksia ja sitten myös, että kunta saisi rojalteja ja yhteisöt saisi korvauksia paremmin ja muita.
Mutta se, että kun yhtiökin myöntää, ja nyt kaikki on tullut selväksi, että tässä on merkittävät pitoisuudet uraania, ja sitten se tonnimäärä on paljon suurempi vielä, kun otetaan kaikki valtaukset ja kaivospiirit huomioon, niin Stukki määrittelee uraania sisältävän kaivosjätteen, mitä tässä yhtiön myötä tänne tulee jätettä liejua, jossa uraania ja sen hajoamistuotteita jätevesiin liukenee. Uraani on ongelma, että se on herkästi vesiliukunen myrkyllinen raskas metalli, vaikea hallitsemusongelma. Ja ne kaikki prosessiveet saastuu siitä. Niin Stukki määrittelee virallisessa lausunnossa, että uraania sisältävän kaivostoiminnan jätteen hallintaongelma määrittelee torjun 230, jonka puolintumisaika on 74 000 vuotta, jolloin se myrkyllisyys ja radioaktiivisuus puoliintuu. Ja käytännössä se ne jätteet, jotka nostaa maan pinnalle ja ne veet, jotka saastuu, niin pitää se aika yhteisöjen, kunnan ja näiden tällä alueella turvallisesti hallinnoida, ettei ne saastuttaisi ja levittäisi ympäristön pölynä tai ja niin se tulee raadon kaasun päästynä muuta. Eli käytännössä se on mahdotonta, että silloin käytännössä, jos poliittisesti tehdään päätös joku alue avata kaivostoiminnalle, jossa on merkittävässä määriä uraania, niin käytännössä tehdään päätös, että se alue muuttuu myös se kaivostoiminnan jälkeen niin radioaktiivisesti kaatupaikaksi. Ja se on se lopputulos sen kaivostoiminnan päättymisen jälkeen. Mutta täällä oli puheenvuoro siellä ensin ja sitten tätä kaatupaikaa. Joo, kiitos Jari Natuselle tästä hyvästä esityksestä. Kaivostoiminnan haitathan tuli siinä hyvin esille. Minulla olisi kaksi kysymystä. On ollut siinä Pyrssi Kalvossa todettiin tämän kunnan veto-oikeuden kohdalla on puhetta uraanin louhimisesta, että siinä oli kysymysmerkki siinä perässä. Ja olisi kysynyt sitä, että miten se nyt konkreettisesti on tämän juomasuoran mahdollisen kaivoksen kohdalla. Onko kunnalla mahdollisuus kieltää se toiminta vai ei? Ja sitten toinen, kun täällä on näin paljon poliitikkojakin paikalla niin mikä se poliittinen kanta nyt Kuusamossa on tällä hetkellä? Esimerkiksi tämä juomasuoran kaivoksen osalta. Eli mun näkemys on niistä kriteereistä, mitä on esitetty, että ne täyttyy sillä tavalla, että teillä täällä pitäisi olla sellainen oikeus, ja se on niin kuin tällainen tulkintavääntö, jota kaivosyhtiö yrittää, ja ehkä sitten mahdollisesti jotkut sitä lähellä olevat, onko sitten kaivosviranomaisia jossain TEMissä tai muussa, että siellä saattaa olla sitten loppausta toiseen suuntaan, mutta niin kuin jos ajatellaan, että mitkä ne kriteerit oli Talvivaaran suhteen, että siellä nyt tämä enimmäispitoisuus, että se on hyvin pieni siellä, että teillä on paljon suurempi pitoisuus ja niin kuin sen suhteen niin se näyttäisi reilulta ja sitten musta siinä on tällainen määräkriteeri kanssa, että musta se niin kuin väistämättä täyttyy täällä niin kuin sen mukaan, mitä mä niistä pitoisuuksista ja louhintamääristä lasken, mutta se on, että se ei varmasti ole kaivoksen edun mukaista ja ne koittaa sitä viimeisen asti välttää. Että sitten vaan täytyy olla jämäkkä ja taistella niin kuin oikein asian mukaista. No, myös sanottu, viimeisen kunnallisvaalitulos oli paras talu. Siinähän kaivos vastasi, että johonkaan kaikissa puolueissa sai eniten ääniä. Ja miten Koodisanomissa oli laskettu, niin siinähän oli suuri osa, mitä oli 79 vai mitä meni äänistä semmoisille henkilöille, jotka oli, kun kaikki ehdokkaat laskettiin, jotka pääsi valtuustoon, jotka oli ei ilmoittanut kielteisen kaivoskantansa, ja Koodisanomathan määritteli, että valtuusto on kaivosvastainen. Ja ainakin merkittävimmät poliitikot suurista puolueistakin ja ryhmät, niin on ilmoittanut kaivoskriittiseksi tai kaivosvastaiseksi. Ja kunnan hallitushan vasta teki päätöksen, toistin käytännössä Kouvervaaran, siellä Peltevere risoo siis Kouvervaaran Riihilammen palstaan, mistä on tämä Kouvervaaran tunnettu kova uraanivalmio, se on 0,5% uraanin keskipitoisuus, joka kuuluu tähän samaan hyökkeeseen Kouvervaarasta tänne, että kuka kerta tähän käynyt Juomasuven olennalle jatkuen, niin kunnanhallitus siinä päätöksessä toista aikaisemman Kouvervaaran kannan, missä sitten, että vaikka se valtaus oli Peltevereellä kultakuparihakemus, koko tekemään itse, niin kunnanhallitus päätti
että uraaniin liittyvät kaivoshankkeet Kitkan Oulangan vesistön ympärillä ja vastustaa sitä, että sen haitat imakoulun ja tutkimuksenkin osalta on suuremmat kuin hyödyt. Ja tässä mikä oli lisäys tähän seuraavaan päätökseen, mikä kunnallisuus teki yksimielisesti. Siellä on viittaus GTK:n uraanityöhykkeeseen ja se uraanimyöhyke kattaa käyden juomasuun. Ja tämä päätös on kunnanhallituksen yksimielinen päätös. Ja se oli Peldeveerin kultavaltaus. Että saavut verran. No niin, mitä hätää sitten? Meillä on päättäjät siellä. Niin, no saavutkin, ole hyvä. Niin, puheenjohtaja, niin kuin tuossa lyhyesti, kun äsken otin omia näkemyksiä esiin, niin kyllä kai semmoinen, että noin vaan näin mennään sanomaan, että me vastustat vai etkö vastustat. Kyllä niin kuin vaktoihin pitäisi perustua se, että meidän tulee tulla vaktoja sinne kuntaan. Ja sen jälkeen käymme, että me vaimme mahdollisesti tuota näillä ja näillä perusteella, kun niitä perusteet on riittävästi. Kansainvälistä yvaa. Silloin lähtee aikaa taas menemään eteenpäin. Ja tätä kautta mennään niin kuin oikein. Tämä on niin kuin minun järki. Olen täällä viisaampi hyvän. Pekka esimerkiksi on ollut koko ajan täällä valtuustossa. Minä olen ollut maailmalla tässä vuosikymmenen. Mutta näin minä ajattelin, että kun saadaan jotakin, niin vaktojen kautta edetään. Onhan meillä vaktoja, mutta että ei nyt kannata mennä sanomaan, että oletko puolesta tai vastaan, vaan otetaan asiaan kantaa. Niin no, mä sanon vaan, kerron siitä, mitä kunnallisvaaleissa ehdokkaat sanoo. Oot ihan oikeassa. Ja sitten siitä laski Koillis sanomat kannan, ja sitten mitä kunnanhallitus teki päätöksen vasta, kaksi hallitusta sitten, niin teki yksimielisen päätöksen vastustaa tämän vyöhykkeen yhtä malmiota. Sehän kirkollinen signaali. Ja Peldeveeren alueella on vaihtoehto kakkonen Maanikavaarassa. Mutta ole hyvä, Pekka Virtanen. Niin puheenjohtaja, minusta tämä esitys on erittäin havainnollinen, että tässä tuli ongelman ydin ilmi, eli se, että vääjäämättä sieltä lähtee liikkeelle suuri määrä myrkyllisiä raskasmetalleja, osa säteileviä, ja koska Suomen ilmasto sataa enemmän kuin haihtuu, niin jatkuva vesivirta menee niiden läpi, ei niitä voi pysäyttää. Tätä ei tunnuta kaikkialla vieläkään ymmärtävän. Hiljattain Koinin Sanomien alkeita kirjoituksessa todettiin, että kirjoittaja voi kannattaa kaivosta, jos sen ympärillä rakennetaan pato, josta ei pääse mitään läpi. Niin se vesihän nousee siinä padossa padon sisällä silloin pari 30 senttiä vuodessa, koska se on täällä sademäärä ja haidun erotus, kunnes se vääjäämättä lopulta menee jostain yli, tai patoa pitää kuivattaa pilviin asti. Eli mikäli alue on niin laaja, että sitä ei saada katon alle, niin tälle ilmiölle ei mahdeta mitään. Ja tässä nyt nähtiin hyvin paljon, minkälaista tavaraa tulee ja kuinka moninkertaisia pitoisuuksia siihen, mitä voidaan hyväksyttävänä pitää. Ja siellähän on muun muassa syöpävaarallisia aineita, ja kun Suomen vuosittain tavattavien uusien syöpätapausten määrä on juuri ylittämässä 40 000, eli 2/3 nykyään syntyvästä ikäluokasta, niin tämä ei ole mikään vähäinen ongelma. Sanoisin vielä tälle, viitaten tähän puoluetoverini puheenvuoroon noista Rukan jätevesistä, että mä oon täysin samaa mieltä siinä, mikä olisi järkevin ratkaisu yksi puhdistamo, mutta oon tuoni 20 vuotta mukana näissä jätevesikiistoissa, niin olen tullut vakuuttuneeksi siinä, että kaupungilla ei ole keinoa pakoittaa Evoa järkevimpään ratkaisuun. Ja tästä syystä mä oon nyt samaa mieltä kuin Pauli Saapunkin, että onnistumisen mahdollisuus siinä pakottamisessa on alle 1%, ja meinaa sitä, että haaskaantuu hirvittävästi aikaa lisää. Eli tässä on nyt tunnustettava kylmät realiteetit, yhteen puhdistamoon ei päästä millään. Ja. Kun meillähän esiteltiin täällä hirveän hyvin tämä Norivereen tavoitehan, ja kerrottiin kuvia kaavioita, miten se toimii siellä. Juuri sitten ihan paljon samaa porukkaa oli katsomassa sitä. Senhän piti olla tämmöinen
suljettu siisti laitos, josta ei juuri mitään ulos lähe. Ja samantyyppinen tänne piti tulla. Sitten vielä kerrottiin, että tänne tulee tämmöinen maa sisään louhittava kaivos, mutta nythän ei ole semmoisesta kysymystä. Nehän tulee, eikö se suunnitelma on nyt uusi, että se tulee ihan avolouhus, näin. Ja hommat on vähän muuttunut. Ja rukaali myös. Mutta sitten kysymys, kun satakertaiset on nämä pitoisuudet, joita päästetään, mitä pitäisi päästä tai saisi päästä vesistöön, niin mitä sitten seuraa tälle yhtiölle? Suljetaanko se kaivos heti vai mitä tapahtuu tälle toimijalle? Valituksessa vissiin 2 vuotta tähän sitten, että kovin on hitaita nämä kiireet, että se on ilmeisesti, että siellä on uusi lupakäsittely menossa, ja jos ei siihen niin kuin kansalaiset puutu, että nyt niin kuin Luonnonsuojeluliitto on ruvennut tekemään tämmöisiä vireillepanoja, eli hallintopakkoja, että pyydetään, että kaivos kiinni, jos ei asioita korjata. Niin se on niin kuin se ainoa mitä niin kuin teoriassa voi siihen vaikuttaa, että jos ei viranomaiset oikeasti tee niin kuin tee. Tietysti niin kuin viranomaisetkin voi kannella, että se on Luonnonsuojeluliitto tulee tekemään niin varmaan erilaisia oikeustoimenpiteitä tätä vastaan, että olen sen sieltä paikan päältä kuullut, että he tästä tykkää ollenkaan. Että tosiaan niin kun alumiini on tappavalla tasolla ja sinkki on ihan järjettömällä tasolla tosiaan, että se on 100-kertaista ja se ei ole päästön, se on järvi. Että se on niin kun se päästön jälkeinen, mitä siellä järvessä on. Että tosin tämä on pieni järvi, mutta kuitenkin, että se on ikään kuin järvestä se tietoja. Sitten sieltä tuohon ja tuonne. Joo, puheenjohtaja. Alusta tuossa hyvin sanoi sen, että laki tai direktiivi on selvä, että vettä ei saa pilata. Ja miksi se sallitaan sen pilaaminen, niin sehän on viranomaisasia, mitä suurimmassa määrin siellä on lepsuja ihmisiä, jotka ei pidä näistä asioista kiinni ja sen takia tämmöisiä kansanliikkeitä vaaditaan sitten nostamaan hälyä siitä. Mä en käsitä sitä. Toinen asia, mä olen kaivosalueella liikkunut, vaikka se ei ole mitenkään mun elämänala, niin mä olen ollut Kanadassa Vilkkaalla kaivosalueella, missä mun perheeni vanhempani on asunut. Kuolla nimimaata, mä olen 70-luvun alusta asti, että mä olen nähnyt niitä jälkiä siellä ja olen asunut Aasiassa niin, että mä olen Australiassakin käynyt. Nyt meillä on nämä suurimmat yhtiöt, jotka aktiivisia ulkomailla ovat australialaisia ja kanadalaisia. Ne säästää resursseja omassa kotimaassaan ja kaivaa muualla ja niillä itsellä ei ole minkäänlaista omaatuntoa siitä, että ne jättäisi jälkeensä sitten siistit paikat, kun ne on tehnyt sen. Eli niin kuin puheenjohtaja sanoi, mikä sanoi tuossa, niin jäljittää meille sitten siivottamaksi, että mitä maksaa sitten veronmaksaja, valtio joutuu hoitamaan niitä. Sitten vielä, kun on muualta tänne tullut ja nyt asunut vasta 10 vuotta Kuusamossa, niin sanon sen, että mun ensimmäinen muistikuvani Kuusamosta on vuosi 58, eli 55 vuotta sitten. 13-vuotiaana poikana kiipesin tuonne Rukan huipulle. Se tunturi on aika lailla raiskattu siitä, mitä se oli silloin, mutta sitä on käytetty hyödyllisesti. Siinä on tullut työpaikkoja, siellä on ihmiset terveiden harrastuksen ääreen tullut ja muuta vastaavaa. Siinä pannaan vastapainoksi se, että kuinka luontoa hyödynnetään. Sitten tuo Vallioniemi, sen Rukan kiipeilyn jälkeen me uittiin Vallioniemessä. Mä menin laiturin päähän ja luulin astuvani hiekkapohjaan. Astuin siitä alas siitä laiturin päästä. Ja 4 metriä upposin. Kirkas hiekkapohja näkyi siellä. Nyt kun mä oon käynyt samalla paikalla uimassa niin yli polven menee ruta. Eli siinä on niin tehometsätalous, tehomaanviljelys. Ja tämä matkailukeskus, jotka on pumpannut sinne sitten elokuperäisiä aineita niin paljon, että matkailun tästä eteenpäin pitää myös pitää huolensa siitä, että me itse pidämme puhtaat jäljet. Mun tyttärini perheellä on tämä Nordic Holidays ja me tuomme tänne ulkomaalaisia. Matkalla ne lentää ja ne ajaa autolla ja ne päästää raskasmetalleja tuonne muualle, mutta meidän pitää rakentaa puhdas matkailutekemys tästä eteenpäin ja siivota jälkeen. Siitä on varmaan kaikki toivottavasti. Jos haluatte, niin kertokaa nimenne, kun teette
mutta ei ole pakko juttua. Aloitan sanoa, ole hyvä. Joo, minä olen Eskelä Esko ja kiitoksia tämä työkäyväri Pauli. Oli ihan hyvää puhetta tässä alkoholta kuuntelija. Sillä lailla kyllä se, että tuo pääkonttori pitää ottaa huomioon tuossa, joka laajasti ja tuota, meitä pitää tuonne maailmassa. Mutta sitä Karjalan hommasta, niin tuota, sieltä se pitää ajattelua, eikä mistään muuta. Edes ne pääkonttorin puolesta, tuota, se on ihan järkevää ratkaisu tämä, että tuota, Karjalan liittyy ja sitten Helsinkunen, Moskvaan tai Hyviä, ei muuta koskaan. Mutta sitten tähän Lohjelmaan, Reveli, tuota, onko tämä Tahkola Heikki? Se on. Tahkola Heikkihan tuota vettä on kutapa röyhtiä tai mikä se on tuolla Lohjelmaan. Niin tuota, tämä liittyy tähän Pärsonmaan sekä, että tuota, samaa tämä on niin kuin vaarassa, niin kuin tämä Kitkästä. Tämä oli muuten tästä Kitkästä, mutta sama menikin Kitkästä. Tuota, tämä Kitkää, kun tämä muuten kuin liikettä liittymiseen tänä suhteen. Mutta tuota Oulantikasta on niin kuin tavallaan kulkee niin kuin mies. Taskola Heikki tuota, että tuota Lohjelmaa ei tuota mitään tästä on mitään siinä. Tuota, kaikki ne kalat, mitä tulee Paanajärvestä, niin kuin ne melkein tuota vuota ja lasketa, mitä se tulee. Ja vielä tutkitaan, niin siellä meillä tulee. Mutta tähän tullaan paljon rahaa, ja sillä tarkoittaa sitä, että tuota, nyt että nämä veet sotketaan, ja nyt luokselu, mikä tulla oli jäsen talvissa. Ja tuli pitkä ja tuota, ikäinen jäsen, niin tuota, nämä kaikki on nämä joki ja myös sivuja. Ja sitten pete. Ja samalla meidän Lohjen suuri. Niin mitä järkeä tässä tuota, tehdä ne tutkimuksia, kun tuota, nyt sotketaan nämä veet ensin ja mukaan sitten otetaan kaloja tutkimaan. Ei tule mitään päätä tähän. Se on selvä tärkeä lähtökohta. Selvä. Niin. Kiitoksia oikein. Ja sitten siellä takana oletko sulla? Se on Erkki Jokelainen. Tilanne on vakaa. Kaivos on tulossa hyvää vauhtia ja tuota, näyttää, että ei kukaan tee mitään. Se on nimittäin semmoinen niin iso vaaraton uraani. Minä en tiedä oikein, kun minä olen mitään tuota professori näiden asioiden kanssa, niin tuota, mutta sen verran voin kertoa tuossa, että ongelmana on meillä, että siinä on liian paljon uraania tuossa. Ja sillähän ne kaivosmiehet kiinnostuu kovasti. Minä voin kertoa, kun minä ennen emäntä teki kiviporuja ja tuota, minä hain noita kiviä. Kiviä hommasin silleen ja kävin tuossakin, kun siinä oli pirun komiaa mustaa kiviä oli, että nyt tuli monelle tytölle korvanappia paljon. No minä menin kotiin ja rupesin sitten tuota, näitä sahaa. Paljalla käjällä menin koskemaan siitä, tuosta otin ne kivet. Satana poltteli se, ne kivet poltteli ihova ja syvä rytmihäiriötä tuli heti. Se on niin vakava tapaus tuo, ainakin tuossa tuo, mikä on tuo louhos tuossa. Se on aivan järkyttävää. Että kyllähän tämmöisen se pitäisi olla selvä kanta, että jos halutaan, että lohta syvään vielä tuosta joesta, niin se pitää olla ehdoton kielteinen kanta tuo. Se tämmöinen on minun näkemys ja minäkin asun tuolla, valtaus leviää tuonne Sallan puolellekin ja minunkin manttaalit on kohta kaikki ovalla. Minä olen luullut, että minä olen isän taisi manttaalilla, mutta mitä sitä helvetti. Tulee kirjeet, että teidän maat on vallattu ja ei mitään sanoa. Tähän sitä on menty ja minusta tämä on vähän liian tuota, pitkälle. Ei voi. Kiitoksia. Mä olen Arne Murto ja matkailuyrittäjä Rukalta. Jokki on perustanut
26 vuotta sitten ja itse olen ollut mukana vuotta kohta 20 vuotta. Ja mahtavaa, että meitä on kokoontunut tänään tämmöinen joukko keskustelemaan, mutta itse mitä me tehdään joka päivä, niin me ollaan yhteydessä meidän kansainvälisten matkailijoiden kanssa. Ja kiitos tästä äskeisestä puheenvuorosta, niin aivan loistavaa, koska nämä miljoona matkailijaa, jotka käyvät maailmalta, niin mitä ne tekevät? Ne rakastaa Kuusamoa, ne rakastaa kuusamolaisia, ne rakastaa luontoa. Ja miksi sitä ylistyslaulua me kuullaan joka päivä? Sen takia, että he tulevat maista, jossa on jo kaivosteollisuus tai joku muu pilannut sen luonnon. Ja me, itse asiassa se, mitä meillä on tällä hetkellä tarjota, meillä on ne puhtaana virtaavat joet, juomakelpoiset vedet, villiruoka, se mitä on niin kuin ykkösasia maailmalla. Ja vaikka mä en katsoisi matkailupuolelta tätä, vaan mä katson vaan puhtaasti siitä, että mitä meidän luonto on. Ja meidän esi-isät, meidän esivanhemmat, millä ne on meidätkin saatellut tähän asti elämässä, niin meidän pitää ajatella pitkälle tulevaisuuteen, miten meidät jätetään, minkälainen jälki. Se ei ole 10 vuotta, se ei ole 20, se ei ole 30, se on monta vuotta. Me ollaan saatu kokea tämä asia. Ja sitten sellainen asia Mika Mankiselle, että nyt kun kaivosyhtiö on jättänyt sen uranin pois sieltä, niin onko kaivosyhtiö ollut yhteydessä siitä, että rikastamon paikka voi olla jossakin muualla? Meillä on kolme paikkaa nyt, siellä on tuo Kuusamon keskustassa, niin onko kaivosyhtiö ollut yhteydessä, että ne haluaisi tehdä jotakin muuta? Puheenjohtaja ei ole, ja hyvä selostus on vasta laatimisen, en ole edes nähnyt luonnosta siitä vielä. Ja sitten kun se tulee, niin siitä varmaan selviää. Kiitos. Hämmentävää tässä on se, että riippuu, että keltä kuulee tietoa. Että täällä kuulee tämän suuntaista kriittistä tietoa ja sitten kaivosteollisuus kertoo kaivosmyönteistä tietoa ja sitä välimuotoa löytyy. Että tulee monenmoista ja siinä menee maallikko enempi tai vähempi sekaisin. Että se on varmaan semmoinen aika hämmentävä juttu tuossa kaiken kaikkiaan, jotka ne hämmentää vähän omasta näkökulmasta. Nämä on selviä mittauksia, selviä tuloksia sinästä, näihin voi luottaa tietysti. Mutta tuo mitä Pekka sanoi tuossa, niin sehän pitää tosiaan paikkansa, että kun ollaan sateitten alla, niin me ollaan itse asiassa, pitää muistaa, että siinä on 4 paikkaa kaivoksessa, jotka on sateitten alla, jotka huuhtelee. Eli sitä huuhtelee sitä kaivosmonttua, joka ymmärtääkseni jääpi auki. Eli sitä ei tulla laittamaan kiinni, että kaivoslaki kieltää laittaa monttua kiinni. Se pitää kestää sitten huuhtoumat iäikuisesti, kun se täytyy veillä tai enemmän tai vähemmän. Sitten tulee se hukkakivi, se kivi, jossa on myös näitä samoja vaarallisia mineraaleja, mutta ei semmoista määrää, että kannattaa ruveta rikastamaan. Siitä tulee valtavat kasat. Kaikissa kaivoksissa on paljon enemmän kuin sitä rikastettavaa kiveä siinä hukkakiveen kaivosalueen reunalla. No sitten on vielä se rikastusalue, jossa murskataan se murske, se kolmas paikka, jonka sekin pitää sitä ikuisesti jääneenä, niin ei sitä kokonaan puhtaasti saa ikinä poistettua kaikkea sitä mineraalista. Senkin pitäisi pysyä siellä ikuisesti, kun sadevedet huuhtelee niin, että se ei lähde sieltä puhtoutumaan nämä vaaralliset aineet. Sitten vielä se neljäs, eli kun ne kemikaalit käytetään ja huuhellaan tätä rikastetta, niin se johdetaan niihin rikastusaltaisiin, niin se pitäisi pysyä ikuisesti siellä sitten hallinnassa. Niin siinä on monta paikkaa, jos se pelkkä kaivosmonttu, joka pitäisi pysyä hallinnassa, ja kun niistä ei yksikään ole suljetussa kierrossa, en minä usko, että semmoista suljettua kohtaa olemassakaan. Tästä pitäisi rakentaa semmoisia 5 jäähallin kokoisia katoksia 4 paikkaa, että se riittäisi. Ja sinne sitten saa semmoiset olosuhteet, että siellä haihtuu enemmän kuin sattaa. Eli nehän on kaiken tämän viuutuksen alla. Sitten tässä ihmetyttää se, että ilmeisesti rahapuutteista tai mikä se on sitten, kun kaivoslaki tekee sen näin sen homman, että YVAN, eli ympäristövaikutusten arvioinnin, niin senhän teettää ja tilaa, niin kaivoslakia ei tee. Aina pikkusen kyllä epäilyttää se, että kun se yhtiö tilaa näitä, niin tuskin siellä kaikkein kriittisimmät kohdat ollaan aina kohtaamassa ja niitä kertomassa. Että niin kuin hän kertoi siitä, että tämä syöpää aiheuttava mitä on eristeessäkin tämä asbesti, sillä oli keksitty vain toinen nimi. Sillä voidaan ohittaa asioita, kertoa eri nimillä tuossa Talvivaaran tapauksessahan kävi näin, että mentiin keittiön kautta, että kyllä ne tiesi tasan tarkkaan, että uraani on siellä, mutta kun ne tiesi, että uraanilla on semmoinen huono imago, niin eihän voitu hakea lupaa nikkeli uraanikaivokselle, vaan se haettiin sille päämineraalille. Ja
sitten kun se kaivos on kerran perustettu ja sillä on yli 500 miestä ja naista töissä, niin on paljon helpommat paineet saada sitten sille uranille luvat. Tarvitsisi tulisi käymään täälläkin ihan samalla. Joo, Rautanen, niin minä tuossa vielä tähdentäisin sitä, miten tässä voitaisiin eteenpäin mennä. Kaupunki sanoo, että eihän sillä ole mitään merkitystä, yksi ja toinen käy toimistolla sanomassa sitä sun tätä. No, minun mielestä on tärkeintä, että täällä on matkailullisen kämärän. Sehän pitäisi voiko hommata huippujuristi, Suomen parhaimpien juristi ensinnäkin. Ja sitten on joku biologi, joka pystyy vastineen antamaan sille. Ja niiden kautta mennä kaupungille ja sitä kautta sitten mennä pääpaikalle eduskuntaan. Että millä tavalla voitaisiin näitä tehtyjä rakentaa jo kumota. Että siellä on valheellisesti tuotu asioita esille. Niin pitoisuuksien suhteen mitä muuta siellä tulee esille. Niin se on minun mielestä kaikkein tärkeintä tässä. Nämä on palkannut tämän matkailukeskuksen. Tällaiset huippujuristit, joiden luona minä kävin. Ja ne halusivat vielä minunkin näkökulmiinsa. Ja minä tosi viittinen olin siinä päin. Esitin, että tehkää nyt sitten näiden selostuksien lisäksi juoksupolku, mitä tässä mennään eteenpäin. Siis tällä viikolla on tämä tapahtuminen. Ne on palakanneet. Nyt tässä salissa on pidetty jo useampi tilaisuus näiden vuosien aikana tähän liittyen, ja selvästi tunnelma on muuttunut. Tosi hieno huomata, että nyt ruvetaan menemään niin kuin täällä oikeaan suuntaan hommissa. Joka kerta, kun aiemmin on ollut täällä, niin on jäänyt semmoinen tunnelma, että no, ei tästä kuitenkaan tästä kaivoshommasta yhtään mitään tuu, että odotellaanhan ja odotellaan näitä hyvää juttuja ja muuta. Eipä tässä meidän tarvitse mitään tehdä, niin tämä sitten itsestään täältä hautautuu. Ja sitten varsinkin semmoinen aika varma tunne tuli tuossa Taavivaaran vahingon yhteydessä. Ajateltiin ja monet tahot puhuivat, että no se kaatui tämäkin homma siihen, että Taavivaarassa tapahtui tuommoinen vahinko muutaman viikon ajan. Jopa viranomaiset ja ministeriön ihmiset ja ottivat jotkut jyrkästikin kantaa asioihin. Mutta kas kummaa, niin tuli täyskohta hiljaisuus ja näyttää, että se vaan Talvivaara saa enemmän ja enemmän tukea. Ja kun tarvii rahoitusta löytyy, niin tukijoita tuntuu löytyvän. Eri tahot sitten on niin kuin keskustellut ja ottaneet yhteyttä ja tosiaan ihan niin kuin sinä lajit ja nimen sanot esille, että ruvetkaa tekemään jotakin. Ja on jo tehty asioita ja selvitetty juttuja, mutta nyt sitten on todettu siellä, että ei, jos ei tämmöistä nousemista, ihmisten nousemista asiaa vastaan tapahdu, niin ei sitä niin kuin voi oikeasti tehdä nyt, ei tule kansanliikettä eikä muuta. Mutta tämä tunnelma on nyt semmoinen, että on aika käynnistää se kansanliike. Ja ottaa eri tahoilta porukoita matkaa siihen. Ehdottomasti kaikkia paikallisia ihmisiä, joille nämä asiat on tärkeitä, kyläläisiä, täällä vakituisesti asuvia, täällä lomailevia mökkiläisiä, kaikkia elinkeinojen ihmisiä, kaikkia yrittäjiä, mökkejä täällä pitäviä, jotka vierailetään, kaikkia asiantuntijatahoja, joita tämä asia koskee ja jotka haluaa olla sen puolesta, että tänne ei tule sitä kaivostoimintaa, vaan nyt luonto täällä ja nykykulttuuri, elämiskulttuuri ja nämä elinkeinot saa jatkua semmoinen, kun ne on suunniteltu täällä olevat. Siihen tarvitaan näitä juristeja, siihen tarvitaan rahaakin joskin muodossa, mutta nyt tässä vaiheessa tarvittaisiin hyvää porukkaa, jotka ilmoittautuisi tähän työryhmään, jolla aletaan sitä hommaa suunnittelemaan ihan oikeasti käyntiin. Ja siellä on jotakin valmisteluja tehty, mutta nyt semmoisia ihmisiä ilmoittautumaan, jotka ovat niin kuin vahvasti tämän asian takana ja sanovat, että ei tälle menolle ja ruvetaan pistämään se homma järjestykseen ja kaadetaan homma. Ja sitten Selko. Selko minä vanha
kuoreni on vaan täällä lasten puolesta ja haluan niin sydämestäni, että täällä ei tehtäisi mitään, kun me ei sitä kultaa pysty syömään. Se kaikki muu meille jää, se muska ja vika, mutta maksaa. Se ei ole, kun me syömme niitä kaloja ja sitä, mitä me työelämä muuten saamme. Mutta mun lapset ei ole täällä, kun on mennyt maailmalle. Ura ei ole vielä löytynyt Kuusamossa. Sieltä voisi löytyä joku kaivoksen puolustaja minulta kaupan kanssa. Siis vastustaja, kaivoksen vastustaja! Hyvä reitti! Joo, mä olen Seppo Mustonen ja asun tuossa Hanhuspuron suulla, että mihin tulee ne öljen laskeumainen reit sitten. Sitten ja tässä päästiin nyt lopussa jo siihen vaiheeseen, mikä mustakaan, että kun äsken huolettiin jo isoveli Aspua. Jos ei meillä Suomessa oikeusvaltiossa riitä omat voimat, niin musta se iso, se on niin vanhanaikaisesti isoveljen pyytäminen Aspuun. Me ei oikein jaksa luottaa. Sinne on mennyt hyvän selvityksen aikana jo Venäjälle viesti, että täällä tehdään enemmän, mutta ne ei ole edes rokkaattunut formaalia. Että me ei jaksa siihen uskoa, että se pitää meidän täällä se homma tehdä, eikä ostaa apua Venäjälle. Lähetkö Seppo mukaan? Minä en vastaa tuohon kysymykseen. Minä olen kaivoksen vastustaja niin kuin, ja olen vastustaja sen takia, että minä olen yksi lähimmistä ja me monet muut olemme lähimmistä haitankäyttäjistä. Ja vastustan sen takia, että just niin kuin Vappu sanoi, että ne tulee tuohon suuhun ne paskat sieltä. Ja sen takia vastustan. Aikoinaan kuntakaivoksen oli myönteinen. Sen jälkeen kun urani tuli virallisesti mukaan, niin olen vastustaja. Että siinä mielessä minä nyt puhutaan, näin sitä isoveliä, kun olen sinne niin paljon ollut työn puolesta yhteydessä, että minä melkein en jaksa uskoa siihen Appuun kovinkaan. Se heillä ei ole. Toinen se sitten, että minä haluan tässä yhteydessä Paulia, tai mitä tuli äsken puhuttu tässä, että anteeksi, hän puhui siellä enemmän tästä, että kun rupaa raiskattiin matkailuun, niin nyt me kitkassa uijan paskassa. Niin kaksi puoltahan sitä aina oletettavasti on. Että matkailuihmiset, eli Anne, älä pidä niin kauheita poruja. Nämä on kaksi. Nämä on ehdottomasti, ja näissä pitää olla. Näissä pitää me maksamme nyt sitten kyllä sen Rukan jäteveen puhdistamon tehokkuuden. Kyllä huomasin, että kyllä matkailuyrittäjät haluaa myöskin, että se on. Evon johtaja nakkasi lehtijutussa, että te maksaa. Vaatikaan. Mä olen samaa mieltä, että ei lähdetä vaikka nyt pitää tehdä puhdistamon. Kyllä, ehdottomasti. Ei me matkailuyrittäjät olla tyytyväisiä siihen, mitä Evo on tehnyt ja miten on toiminut. Me on tehty sopimus siitä, että he hoitaa meidän kädet ja vaksetaan sitä. Ei ne hoitaa. Kyllä. Samalla lailla otettava asia tomerasti kuin tässä kaivossa. No niin, se on hyvä. Moni on ja Petti Raivio. En millään tavalla politiikassa mukana, mutta kuitenkin tämä asia kiinnostaa. Jokin musta saa Tapulaisen. Mukaan tähän niin hommaan sitten. Mutta niin oleellinen asia on se, että niin kauan kun me pyöritellään näitä asioita täällä omassa piirissämme, paikallislehdissä ja muuta vastaavaa, niin me ei saada painetta sinne pääkallon paikalle Helsinkiin. Koska jos verrataan siihen, että luvat on annettu vanhan kaivoslain mukaan, sen jälkeen tieto on lisääntynyt ja muuta vastaavaa, niin se pitää saada paine siirtymään. Niin, että kaikki ratkaistaankin sen uuden lain mukaan ja tiukennetaan vielä siellä niitä määräyksiä. Eli sinne meidän pitää Helsinkiin saada niitä päätöksiä. Jos siellä ministeriössä kuvia tulee ja muuta semmoista, niin tämä valtauspolitiikka vie meitä kaikki alta pois. Eli koko valtakunnan median mukaan sinne hyökätään ministeriön ja ministeriöiden kimppuun. Tulkitsen nyt niin, että on tullut siihen pisteen, että pitäisi alkaa toteuttamaan, miten täällä Ronkainen ansiokkaasti esitti tätä tässä organisoitua. Ja pitää hoitaa Rukan jäteveet ja kaikki muut rehevöityvät tekijät kuntoon kitkakysymyksiä, mutta tämä Pro Kuusamo-liike keskittyy siihen, että se ratkaisee, että estää tämän kaivoshankkeen koko Kitkan Rukan Oulanka-alueella ja sen ympäristössä. Kitkan viisaat tulee omalta osaltaan, me olemme erittäin kriittisen lausunnon yhden puhdistamon puolesta silloin, mutta vaadittiin typen äärettä täyspoistoa. Ja se nyt tuli tähän lupapaperiin, mitä ei pitänyt virallisesti tulla. Elikkä se jätämisen asia, niin kuin Saapukin sanoi ja moni Virtasen Pekka, niin se hoituu varmasti. Nyt on niin suuri tahtotila ja Evoa pitää kaikkien mahdollisten tahojen vaatia, että se hoituu. Mutta tämä Pro Kuusamo keskittyy nyt tähän
kaivoshankkeen estämiseen. Ja tämä nimilista, johon toivottavasti laitoitte sähköpostiota ja puhelinnumerot, mutta jo nyt tässä tilassa olisi hyvä, että perustettaisiin erilaisia työryhmiä. On työryhmä, jotka miettii, tulemme käyttämään kaikki poliittiset juridiset toimet, mutta sitten pitää olla ja organisoitua koko se liike, mutta sitten sen liikkeen sisälläkin eri työryhmiä, jotka käsittelee, että miten vaikutaan poliittisesti, miten hoidetaan juridiset asiat, miten hoidetaan rahankeruun mahdolliseen juristien käyttämiseen, miten, miten nettisuut päivittyy, tiedotus hoidetaan, miten kerätään kansanliikkeelle lisää jäseniä ja miten järjestetään tapahtumia, julkisia painostusta paikallisesti, mutta kansallisesti ja myös kaivosyhtiötä kohtaan. Ja toivon, että aloitamme nyt saman tien sen toimen tässä tilassa. Jos te, ne, jotka on asiasta eri mieltä, niin ymmärrätte, että te olette eri mieltä ja tervetuloa myöhemmin mukaan, jos mahdollisesti mietitte, mutta nyt on aika aloittaa tämä varsinkin, kun ensi keskiviikkona kaivosyhtiö tulee jo taas kertomaan eri tilannetta Kuusamon lukiolle. Ja toivon, että kaikki tässä tilassa ovat myös siellä paikalla ja kertomassa siellä, myös siinä tilassa, sen nämä samat näkemykset. Ja nyt pitää yhteisesti olemme vahvempia kuin se kaivosyhtiö, niin siellä pitää olla paikalla myös kertomassa siellä nämä samat asiat.